Tervetuloa uuden Vireon kimppuun. Tällä kertaa valitsemme Suomen kolmanneksi parhaan NHL-18 tubevettajan vuonna 2017. Numero kolmosesta annan pienen vingin. How come we're the only animals with poo that's white? Hän on mies nimeltään Tään Vessa. Ei kun hänellä on vessaremontti menossa, Eli siis Kaljalokki voi perkele. Kaljalokin vahvuudet on reilussa kielenlenkäytössä säsä, raati tykkää mutta voi pahna Kaljalokki tekee harvakseltaan Tään Vireoita, nykyisin on vaan selvin päin. No niin, pitkä taika Änärin parissa, tosiaan, tullut tos pelattua kodia. Ja pelimuoto on niinkin mahtava pelimuoto kuin Free for All, eli FFA. Ja siitä nyt mulla jos Kalja ja Jalokin videoita on katsottu NRitubettajajista enitenten Eli yli 5 miljoonaa kertaa, ja hänellä on melkein 9 miljardia tilaajaa, siis 1000. Kiitos Kaljalokki. Nyt otan yhden Kalja, siis Lokin lemmikiksi.